No niin, se on kokki täällä taas ja pelaillaan Mailorin kanssa, kun sanos nyt. Glyffin kanssa, Team Wood Kyllä. Battle. Yes, moi, terve. Hei. Hei, nyt on muuten teemana ase. Katsotaan, mitä siitä tulee. Asehan on mustan näköinen, sellainen handle ainakin. No joo, kyllä siihen saa nyt. Otetaanko me mustaa kleitä vai mikä olisi hyvä? Katsotaas Black Clay, missä täällä. Voitais käyttää se jo. Joo. Tuossa, hetkinen. Vai. Tuosta Ei kun itse tuosta. asiassa ei mustaa, koska se näyttää hyvin ruskealta. Siis niinku musta clay on niinku ihan ruskean väristä. Näköjään Ainakin on. mun silmään. Jos mä laitan tällainen, näyttää, onko villa vähän sellainen liian jännän näköinen materiaali? No en mä tiedä, villa voisi ehkä sopia. Joo. Mä en ymmärrä, miksi toi musta clay on ihan ruskean näköistä. Siis tää on niinku ihan ruskeeta, mutta tää Niin onkaan on, musta. Ei ihan mitään selvä. järkeä. Se on niinku, ei se vaan. Minecraft. Niin. Tähän on joku pistooli vai joku, haluat sä jotakin kunnianhimoisempaa kokeilla vai? En halua, koska silloin me ei saada ainakaan mitään aikaan, niin ehkä mennään ihan perus. Tehdään miten sen tekisi, sellainen iso handle, ja siitä vaan niin lähtee sinne piippu vaikka jonnekin tänne päin, tai jonnekin suuntaan ylipäätänsä, ja Niin. sitten detailit voi myöhemmin lisätä. Tuleeko sitä kuin paksu? Kuin paksu? Mitä siis? No, jos handle olisi vaikkapa sanotaan tämän paksunen, niin se pistoli se itse runkos vähän paksumpi. Okei. Kokeillaan. No joo, ehkä tästä jotain tulee, hei. Ehkä tässä jotakin saa, katsotaan. Pystyisinkö mä vaihtamaan äkkiä? Menisikö näin? Ei. Ai, mä en pysty vaihtamaan itse asiassa tätä maastoa ollenkaan. Minkälaisen nää haluttu? Ei, mä olisin pistänyt vain jonkun tumman lattian siihen. Kokeillaan, meikä voisi itse testata äkkiä, että tuosta ja sitten, oliko se tuohon. Joo. Noin. Vähän tuumimpi lattia, jes. Miten me jaetaan tää työtaakka? Sä haluat sä tehdä sitä niinku tätä takaosaa, mä yritän sitä piippua tehdä työstä. Mä nyt yritän eka pysyä kärryllä silleen, että mitä me ollaan rakentamassa niinku Siis tehdään sellainen tarkemmin. ihan siis peruspistoolit, että tästä niinku on tosiaan runko, mistä pidetään kädellä kiinni, ja sitten vaikka piippu lähtee tänne suuntaan, missä mä nyt oon. Ja Okei, sitten joo. tähän sitten tulee se liipasin, jos se pitäisi jotenkin keksiä, miten saadaan tehtyä, mutta näin Niin, alustavasti. no, jos tekee semmoisen ihan alustavan karkean rungon, meillä on tässä kumminkin vielä 5 minuuttia aikaa, niin Okei, no kokeillaas. tässä vähän korkeutta siihen, niin mä lähden sitten piippua vähän. Näin. Tuossa. No Eli nyt on varmaan ihan sopivasti korkeutta. menisikö se niinku sit se liipasi homma käytännössä niinku tolle korkeudelle? Joo, kyllä. Jos niinku. No joo, ehkä sitten jotain tulee. Katsotaan, mitä tässä saa aikaiseksi. Pitäisikö niinku itse asiassa yksi alemmaksi ehkä? Mä nyt yritän silleen, että se olisi järkevän kokoinen vielä, niin. Joo. Ja sit jos piippu lähtisi sit. Meneeköhän se ihan kahden paksusena vai pitäisikö pistää kolme? Teistetään kolmen paksusella, että minkälainen se tulee. Joo, mä pistän tästä näin. Näin. Mä kokeilen tänne tästä, mikä se on se, joka sillä aseen takana aina se Joo. pieni. Pakko se on mennä kolmen paksusena, muuten se on Joo. vähän niinku liian kapon. No, sit se voisi muuten valkoisella kokeilla, saisiko sitä minkä näköä sen. Jep. Kyllä se niinku. En mä tiedä, se on niinku. Se pitäisi olla 2,5 blokkia ehkä paksu. Koska niinku, nyt kun tsekkaa vähän kauempaa, niin se on niinku. Mä annan tämän ylimmän kerroksen nyt pois ainakin vielä. Tästä tulee kyllä erikoisen näköinen. Joo, ehkä menee kahden paksuna vaan. Joo, mennään sille. Mitenköhän se liipasimen saisi hienosti? Tässä kokeiltaisiin niinku. Stairs, saisikohan sillä jotain? Voi kyllä näyttää kovin jännältä. Mietin, että saisiko se jotenkin, jos pistäisi. Ei ainakaan noin päin. Enää ne kun kääntyisi silleen Joo, kivasti. tuo näyttää jotenkin paremmin sopiva. Tuo Pitäisikö se olla periaatteessa. sitten toisinpäin? Kokeillaanpa toisinpäin, minkä näköinen se on. Nyt se meni ihan ohi. Tosta vielä. No hei, nyt näyttää hyvältä, nyt näyttää hyvälle. Kyllä se ehkä sopii siihen. Kyllä se on, ainakin omassa mielessä sopii ihan hyvin. Vielä pitää miettiä, miten saa nyt tyylikkään näköinen. Jep, koska yksinkertainen idea, mutta nyt se on vähän niinku semmonen kankee. Jep. Ruma ase. Hyi. Hetken, tääkin voisi tästä mitä stairs, eli portaita tuosta. Kyllä Tuosta noin. saisi olla oikeassa, jos se musta clay, koska niinku toi villa kumminkin on vähän niinku. Se Se on. pitäisi olla ihan täysin musta. Jep, tää on kyllä jännän näköinen Koska tällaista pitää vähän mustempaa materiaalia. Nyt on pakko verrata silleen musta clay ja ruskea clay. Itse asiassa kyllähän tää niinkö. Tää black. Mikä black stain clay, okei. Okay. Onko tällä niinkö vielä mustempaa? Niin ei, mutta se Ei on oo. niinku. No kyllähän toikin periaatteessa käy, se on vähän niin kuin puinen, tai sellainen No vastaava. niin, menee sekin, mutta Joo. mä vertailen äkkiä sille, jos pistää. No okei, on noissa joku selkeä ero, mutta siis. On niissä.
Mut se on, ei tosi kyllä mustaa, mutta... No olisiko toi vähän parempi ehkä? Pistetään tuo, se näyttää vähän paremmalle. Okei, sit vaan meillä on 2 minuuttia aikaa, et ei mikään kiire ei, vielä. Ei mikään kiire. No ei, sit vaihdetaan. Nää pitäis olla joku kunnon world edit, niin ois paljon helpompi. Jep, ois niinku se taas tehty jo saman tien. Mm. Se menee näitten blokkien kanssa se suurin aika. Jep. No vaihdetaan noi vielä ja... Onko se muuten sit niinku valmis, vai pitäisikö tähän jotain detailia vielä pistää? No siihen jos tulee jotakin mieleen, niin voi jotenkin pistää. Mä pistän tänne sen takaliipasimen. Katsotaan joo. Se yhtään. No se ei... No... ei kyllä... ei kyllä ihan sellainen, mitä mä ootin tuolta, mutta... Se on niinku, kyllä niinku tietää, että mitä on rakentamassa, mutta se on vähän vaikea niinku sit muotoilla minessä. Jep, jep, se on kyllä vähän vaikea. Se on kyllä aika paljonkin vaikeampaa. Jep, kun ei saa niinku... Semmosia pieniä yksityiskohtia. Jep. Tässä sen ihan törkeä iso, niin silloin ehkä voisi kokeilla jotakin. Jep, sekin... siihen ei riitä aika sitten tässä. Niin ei riitä aika, sekin on sellaista trial and errori ainakin omasta mielestäni, että siinä tulee vähän säätämistä. Katsotaan, tää niinkö... Tota... Tässähän ei pitäisi tänne niinkö tällainen niinkö... Joku tällainen niinkö piipun piipula, niin vastaa vähän eroa. Kyllä se ehkä venää. Mä koitan vielä sillä, että me mennään eteen. Missä on partikkelit? Siinä. Sit cloud, vai mikä smoke ikinä onka. Cloud, tossa. Katotaas. Ei sen tullu vielä mitään. Eikö, onks mulla on partikkeli varmaan pois päältä? Mulla animations. Ei tiedäkään mitään. Okei, no ei sit varmaan oo. Oho, nyt tulee kiire. No, ei tässä mikään hätä, vielä kun nää toimis vaan. Cloud. Aiku niin, mun pitää pistää se vielä näin. Näin. No hei, no niin, nyt näyttää jo paljon paremmalle. Pistää vähän alemmaksi vielä sitä silleen niinku noin ja noin. Noniin. Näyttää hyvin, hyvin alkeelliselle pyssylle, mutta kyllä se menee vaan. Katsotaan, mikä sijoitus no, tulee. No saa nähdä. En mä odota mitään hyvää, mutta siis... Kun he viimeisiä ollaan, niin... No niin, se on se ainoa hope. Katsotaan, siellä... Välillä kun käynyt katsoa, niin jotkut vettäisi ihan oikein kunnon taideteoksia tänne ja... No, mikä tää on? Meinasin kysyä ihan sama, onko tää joku niinku... Nyankatin ase vai joku? Joku laaseraset tulee mieleen, mutta aika sekavan näköinen. Minä annan poop. En ehtinyt antaa. Mä kerkäsin antaa. Noniin. Tääkin on... Mites päin tätä pidetään? Täällä on vissi 3 asetta vai? Täällä on sniperi, pistooli ja sitten tollanen... Mikä toi ikinä onkaan? No mä en kerännyt vouttaan sitä. Ei kun näköjään se antaa poopi, jos ei kerkeä vouttaa. Törkiä peli. On meillä parempi kuin tää kummista. On. Kyllä tälle poopin voi antaa. Poop, hyi. Sama idea, mutta ei oo niin hyvä toteutus. Nyt on vähän pimeä. Nyt meitäkin tuli tosi pimeä, että taisikö nää kunnolla. Onko se, että on niin huono, niin ei haluta, että nähdään kunnolla. Mä annan puhku, mä en saa kunnon kuvaa tuosta. Joo, se on vähän samanlainen. Se on niinku, onks tässä niinku joku maalitaulu vai? Siinä on joku jännä naama, siinä on tosi jälkeellinen pistoli. Mä annan poopsin. Joo, ei, menee se. Melkein annoin superpoopin, mutta... No niin, nyt on niinku... Nyt on vähän tyylikkäämpää. Give me the money. Tää on ihan... Pakko OK antaa kyllä. Minä pistän good tuohon. Tää... Niinku, teema on kyllä niinku ihan OK kyllä, siinä vielä. Kyllä, ihan hienosti oli tehty. Tämä on. Missä tässä olisi se ase niinku? Tässä on niinku... Anteeksi. Tää on joku panssarivaunu vai? Minä annan superpuukko, ei kyllä asettu mitenkään mieleen tuosta. Joo, ei. Mikäs tämä on? Siinä on niinku... Niin, joo. Toi näyttää jotain liimapyssiltä ennen. Jep, lentää jotakin kuuma liimaa sieltä. Kyllä. No niin, nyt. Tiedätkö, mikä ase tästä tulee mieleen? No? Tulee Eemelin toi puuhaulikko. Puuhaulikko, kyllä. Kyllä se ansaitsee OK. Mäkin pistin OK, kyllä. No niin, nyt tulisi meidän hieno. On se niinku, on se verrattuna muihin niinku ihan hyväkin, hei. On se niin verrattuna. Tähän kyllä. Mennessä. Jep, katsotaan sitten, kyllä se taideteos vielä tulee vastaan, katsotaan vaan. Pitää vaan toivoa, että... Ai, me oltiin 6 siellä. 6, ja mitä tämä on? No, en mä nyt sano, että toi kauhean hyvä arvostelu oli meidän kohdalla. Ei, 34 pojo. Ai, se on aika vähän, kun miettii loppujen lopuksi. Tääkin sai 64 vai paljon. Ai. No. Mutta hei, eiköhän se ollut tää Build Battle tässä. Kyllä, kyllä. Nähdään sit vaan ens osan parissa. Yes. Se on moro. Moro.